kaikki me ollaan oltu niinku pikkusena puissa ja sellaista, mutta siitä on vaan niin pitkä aika. Ja sit siihen siitä kasvaa vähän niinku irti. Mut jos me oltais tässä 2 päivää töissä jotain tuolla, maalattais tuota seinää, mä väitän, että kumpikaan ei hirveesti rekisteröi enää tätä korkeutta, me oltais vaan maalaamassa. Journey to the main. Aina vaan ylöspäin. Kerro Veikka, kuinka hyvin sä tunnet Tallinnaa ja Viroa? No Tallinnaa mä oikeastaan voisin sanoa, että tunnen huonosti. Et toki mä tunnen noin keskustan aukiot ja vanhan kaupunkien, mihin mä siellä käppäillyt. Mutta ei se ole koskaan oikeastaan ollut mun kiinnostuksen kohta. Mä oon niinku pohjimmiltani tämmönen outdoor-ulkoilma-ihminen. Ja Viro taas mun mielestä tarjoaa todella kivoja juttuja niinku sille sektorille. Mä oon aina tullut tänne, mutta sit mä oon niinku lähtenyt tekemään jotakin jossain muualla. Hienosti näkee täältä Tallinnaa ja Naissaari näkyy tossa. Ja varmaan kun on parempi keli, niin täältä näkee niinku Porkkala asti. Reissu Tallinnaan, niin kannattaa tulla tänne ja hahmottaa tätä kaupunkia, sitten lähtee sukeltautumaan syvemmälle. No, Viro on ehkä vielä lättänämpi maa kuin Suomi. Niin mitäs tää tarjoaa tollaselle kiipeilijälle tai seikkailijalle? Tietysti se kiipeily, niin se on ollut semmoinen asia, minkä mä oon tuonut ihan tarkoituksella esiin. Ihan johtuen se kiipeily niin kuin kustannusrakenteesta, mutta mä oon paljon enemmän niin kuin ulkoilma-ihminen. Ja mitä sit Viro tarjoaa, tai Baltia ehkä laajemminkin, niin sen lättänyyden voi kääntää voitoksi esimerkiksi niin kuin pyöräilyvinkkelistä. Tämä on ihan mieletön niin kuin paikka fillaroida ympäri ämpäri. Täällä löytyy rauhallisia pikkuteitä ja se hyvin semmoista idyllistä. Tuossa kun joku aika sitten ajelin fillarilla täällä, niin tuli vaan mieleen semmoinen, että täällähän on samanlaisia niin kuin niittyjä, mitä oli silloin Suomessa, kun mä olin pikkupoika, mutta ei ole enää. Täällä on paljon kaikkea hienoa nähtävää ja mä kyllä kannustan kaikkia. Tallinna on hieno paikka, mutta kannattaa mennä Tallinnasta ulos katsomaan, että mitä kaikkea täältä löytyy. Pakko se on mennä, ei auta mikään. Tsemppiä. Kiitos, mä arvostan tätä kannusta. Aivan virheetön toiminta. No jos joku olisi kiinnostunut ryhtymään kiipeilyharrastukseen, niin minkälaisia vinkkejä sä antaisit aloittelijoille? Mistä kannattaa lähteä kokeilemaan sitä juttua? No ensimmäinen vinkki on se, että kannattaa mennä kiipeilykurssille. Ja en tarkkaan tiedä esimerkiksi niin kuin Tallinnan sisäkiipeilymahdollisuuksia, mutta mä luulen, että täällä löytyy sellaisia. Ja monesti semmoiset sisäkiipeilyhallissa järjestetään kursseja. Kannattaa mennä semmoiselle peruskurssille, jotta ymmärtää tämän niin kuin peruslogiikan, miten kiipeilystä tehdään turvallista. Miten käytetään köysiä ja valjaita. Ja sitten kun siihen lajiin pääsee vähän sisään, niin sitten voi laajentaa sitä vaikka sieltä sisältä ulos ja sitten ehkä jonnekin vähän vuoristoisempiin maisemiin kuin mitä tämä Viro esimerkiksi on. No, tämä Tallinnan teletorni on varmaan ainakin hyvä paikka, jossa voi käydä testaamassa tätä korkean paikan kestävyyttä, että kuinka pärjää korkeissa paikoissa. Kyllä, tämä on siihen oiva paikka ja se on mielenkiintoista, ainakin niin kuin täällä aikuiset ihmiset usein sanoo, että joo, että minulla on hirvittävä korkean paikan kammo. No, mä oon siitä toista mieltä. Korkean paikan kammo on erittäin harvinainen psyykkinen sairaus, joka on oikeasti todella harvinainen. Ja kun joku mulle mainostaa korkean paikan kammoa, mä kysyn usein, että kiipisitkö pikkupoikana tai tyttönä puissa? Ja vastaus on yleensä, totta kai. No paljonko siitä on aikaa, kun viimeksi puissa kiipeilit? Ja silloin se tarkoittaa siis sitä, että kun siitä monesti on pitkä aika, niin ne taidot vähän ruostuu ja samoin se korkeuden, kun tullaan tällaiseen paikkaan, niin se tuntuu niin kuin vähän niin kuin yllättävältä ja pelottavalta, joka on ihan luonnollista. Mutta mä väittäisin niin, että jos mekin täällä nyt hilluttaisiin muutama päivä, niin ei me enää samalla tavalla kiinnitä siihen huomiota kuin just äsken, kun hissillä syyhkästiin tänne 170 metriä.
aina vaan ylöspäin. Kuinka paljon sä nykyään ehdit kiipeillä tai harrastatko sitä vielä? No sanotaan ehkä niin kuin omaksi iloksi käyn vähän kallioon joskus kokeilemassa ja jäätä koputtelemassa talvella. Mutta kyllä mä nykyään niin kuin, ehkä se mun harrastukset suuntautuu semmoisiin ulkoilutekemisiin, melontaan, fillarointiin, metsästykseen, kalastukseen ja kaikkien muuhun ulkonaoloon, mistä mä oikeasti niin kuin jouduin luopumaan, koska mä olin vietin niin paljon aikaa tuolla niin kuin niin sanotulla isommilla mäillä Himalajalla. Et 19 vuoden aikana mä asuin noin 7 vuotta teltassa ja mä yleensä telttailin jossain vuoren rinteellä tai ison vuoren juuressa.